No mutta hei ja tervetuloa seuraamaan tämänkertaista juttua, mitä minä nyt teenkään. Ja tällä kertaa se on Sims 3 lemmikit, jei. Ja pidemmittä puhetta aloitetaan, eli luodaan uusi perhe. Ja mutta minkälainen perhe olisi hyvä? Olen vähän miettinyt ja sehän näyttää tismalleen häneltä. Kyllä. Roolainen. Haha. Ei. Diamond laihuliini. Joo. Se on about right. Joo, eli mä päätin tehdä staffeista semmosen pienen perheen. Varmaan kämpiksiä vaan. Se näyttää about right. Paitsi toi parta. Mä viitin nyt niin helvesti näitä ruveta muokkaa. Se näyttää about timeilta kaikki. Eikö sillä tommonen paita? Ei. Vai onko? En näe muuta. No niin joo. Ei sillä tarvitse olla. Joo, se on hyvä. Se on hyvä. Joo. Okei, mennään sitten suoraan vaatteisiin. Toi on about. Oho. Se on ihan hyvä. Arkiasuna, juhla-asuna. Joo. Puku. Joo. Urheilupuku. Astuspaikka. Noin. Se on hyvä. Swimwear. Ei. Joo, antas. Noin. Se on Dime. Komea mies. Komea mies on Dime. Ulkopuku. Varmaan vaan tämmönen. Joo, se on alright, sitten mennään persoonallisuuteen. Mä varmaan skippaan nää. Vai skippaanko? Joo. Alright. Time on valmis ja sitten seuraava henkilö. Hevonen. Joo. Tehdäs vielä 2 tyyppiä tänne. Joo. Jätäs nyt. Joo. Täydellistä. Laita vaan lyhyt. Lyhyinen. Lyhenne. No niin, joo. Näyttö, eli minä varmaankin. Ei. Joo. En mä tiedä noin. Puffi on. Peffi. Se on ihan hyvä. Se on sama kuin näin. Ehkä. En halua tuota pipoa. Komea. Hyvin komea. Mitähän sitä keksis? Nakkinihti. Sulta väliin. Ei. Se on siisti. Nakkinihti. Mitä puhutaan niin? Okei. Antaa se olla nakkinihti sitten. Joo, ei... Joo, no.
Vaatteet. Arkipuku. Joo. Käy. Sitten mitäs mulla on? Missä ne on? On ne noi. Sitten kengät. Jotkut siistit mustat. Olisiko noi tennarit? Mulla on tennarit hotellissakin. Se on right. Yläpuku. Sashko! Mitä? Onks mulla oikeesti tommoset ilmaset? Eikä oo. Missä mun mahtava nakkipää? Ei tääkään laatu. Anna mistä toi. Onks toi? Oh yeah. Upea. Joo, mä vähän noin housut, niin eikä se oo siinä. Se on mun partiansa. Sitten no. Mardunsa. Mistä noi hiukset on tommoista jumalauta? Tykkään noista hiuksista. Pitäis mun jokaisen erikseen valita? Huokaus. Alright! Herra nakki on valmis. Alright, niin sitten vielä yksi ihminen mukaan tähän seikkailuun. Ja kukaan se voisikaan olla. Et ainakaan sinä. Tämä on full male party. Mitä minä kirjoitan tähän? Katso odottaa. Ja mitä minä kirjoitan? Oh. Kyllä. Naamaan pitää muokata. No niin. Mä tiedän, joo. Mä tiedän. Kimmosta tai puffi. Oudes. Mä muokkaan tätä. Kaikki sitä mitä Kimmolla on aina päässä. Mahtavaa. Tänään on muuta oikeesti. Vähän vilu taitaa tulla. Okei, nyt on ihmiset tehty. Mutta koska pidämme lemmikkielämää, meillä pitää olla jokin lemmikki. Ja hevonen tietenkin on täydellisin lemmikki, mitä voisin kuvitella. En koskaan ennen tehnyt hevosta, joten en tiedä tästä mitään. Mutta jostas. Okei. Mä koitan muuttaa tää. Ja siitä tulikin oikein kaunis. Ja kaunis nimi kauniille hevoselle. Joo. Ja se on valmis. Tarvitsemmeko vielä eläimen? Emme varmaan. Voimme mennä pelaamaan. Kiva.